joo. Käydään hakee kyntöaura perään ja laitetaan siihen yksi sisäsiipi kiinni. On tää valametti ollut vimpelissä Vesalan korjaamulla nytten ja sinne joku anturi vaihdettiin tuonne ja nyt tuntuu pelaava ihan ok. Sikavaihteet siinä takkus ja voimaulosottotakkus ainakin. Ajan nyt kylmänä vähän maltillisemmilla kierroksilla, niin Mä unohin muuten työntövarren. Ei auta kuin mennä takaisin. Siinä ei ole kyllä muuten vaihtoehtoja. Auroja ei saa muuten tietä pitkin sieltä. Niin paska. Tämmönen niinku jonni joutava asioitten unohtelu, niin se kyllä syö mieltä. Työntövarsikin on uusi, kun mä peruutin kärryä perään ja työntövarsi, mä en jostain syystä huomannut, että työntövarsi siellä oli, niin se oli vähän tuolla sivussa, niin sehän nyt totta kai meni sitten banaanin muotoiseksi. Oho, voi vitsi, tämä korkki lähtee aina täältä. Rusahtelu. Varmaan synkroppaskana tai jotain. En tiedä mikä on. Oli vääntäminen.
Joo, ei pystynyt niin kuin näyttää. Toinen päätyy. Tää vielä rikkoottuu toinen. Tule nyt lähes. Kato, tämähän tulo, tämä saakeli koko systeemi tästä pois. No niin, siihen pitää laittaa tilalle jo uudestaan. Joo, niin onkin. No sehän jäi nyt sen ykkönen on tullut pois. Yksi on tullut pois. Kato, tuo on vielä tuo noin. Niin, se on sen varas sinne. Mutta tuon saa lyö sisään. Tuohon saa vaihtaa. Joo, ja molemmat saa lyhyä irti. Sehän jää se yhden varan vielä. Ei sillä ole enää yhtä. No mikä se on, mikä siinä jää roikaa? Ottaa! Se lähti jo. Thank you.